Oikein hyvää päivää kaikille, se on Herra X täällä. Ja tänään me pelataan vähän Roblox-pelejä. Katsotaan nyt mitä me voitais pelata ihan ensimmäisenä. Ensimmäisenä me voitais pelata Hide and Seek. Ei kun väärä Hide and Seek. Anteeksi ihan kauheasti. Liivotaan nopeeta. Noin. Missä se oikea Hide and Seek, se mitä tossa? No niin. Ja sanotaan nyt ihan vaan, että vaikka tuossa näkyy toi Mobisenin logo, niin tää ei ole tehty kaupallisessa yhteistyössä. Eikä oo kyllä mikään muukaan mun video tehty kaupallisessa yhteistyössä, mutta ajattelin niin nyt ihan vaan sanoa, kun tää on tällainen pelivideo. Noin kauan tässä nyt. No niin, nytten päästään. Claim. Thanks. Please. Please. Jee, mä oon Haider. No niin, kato just sopivasti kun matsi on alkamassa. Mitä ihmettä? Jaa, tää alkaa jo. Tästä on tullut vähän isompi alue. En mä tänne voi mennä, mun täytyy mennä. Se ei näköjään. Se on näköjään vähän tyhmä. Joku taisi kuolla. Mitä ihmettä? Se näköjään liivas. No olipa lyhyt matsi. Ja mulla on pikkusen raheeta. Spin. Ei kun mä vois vielä spinnata. No, ei sitten. Paljon tää maksaa? 3000 raheeta. No niin, mä haluan mennä tänne. Mä en oo ikinä käynyt täällä, mutta tää näyttää kivalta. Ei, tänne. Ei, Peachille, mä vihaan tota. Haider, yes! I am Haider. Yeah. Juu. Jaha. Ei nyt kauhean hyvä, mutta no, menkööt. No. Laitan tähän. Lock in. Mitä? Miksi nämä kaikki liivaa? Ok, huono peli. Huono peli, kun kaikki liivaa. Kokeillaan Squid Game X, sen jälkeen mennään Shrimp Gamea. Eka Squid Game X. Mä haluan voittaa tämän. Noniin. Selvä. Kiitos, hei. Mitä ihmettä? Juu, no niin kiva. Saanko? Juu, no niin. Claim. Kiitos. Vai mikäs? Mä oon 1-0. Ei kun mä oon 0-1. 0-1. Jaha.
Okei, tässä on frontman player, frontman guard. Siis frontman ja frontman player. Mä haluaisin, että tähän lisättäis korruptio guard ja korruptio player. Olis kiva. Tai sit vaikka korruptio hitman, sekin olisi ihan kiva. Kuka sinä oot? Se et oo Thanos. Aika lähellä Thanoksen numero, mutta et silti oo. Eli alkaa ihan just. Jos meillä on näitä tyyppejä nyt täällä. Näkeekö se jostakin? Mulla on 31 vinniä. Ja no. Mä oon player. Niin. Minä tulen voittaa nämä kaikki kilpailut. Ja nyt me hetki ootetaan. Noniin. Noniin, kaikki skipatkaa. Kaikki skipatkaa. Skipatkaa. En mä jaksa kuunnella tätä. Hyvä, skipatkaa enää. 1. Yes. Ja Glassmaker on siinä. Okei, no niin. Kumpi? Pentlaton. Oh no. Oikeassa elämässä on, mutta tässä pelissä on. Ja jos siis haluatte mut kaveriksi, niin please, suomalainen nimi ja mun ja mä oon Pannukakke ja 666. Pannukakke ja 666. Onks meillä frontmania täällä joukossa? Green light. Red light. Green light. Red light. Vai onko se jossakin huoneessa? Green light. Red light. Green light. Red light. Kohta me emota. Green light. Red light. Yeah. Squat. Green light. Haluatko joku tehdä munkaan tänne? Green light. Please. Yeah. Red light. Mikä ihmeen se? Green light. Durspaki. Red light. Ja toi esti. Ringa, ringa, ringa. Green light. Red light. Huono nukke. Huono nukke. Onko iso nukke? Onko sä joku 3 metrinen? Mä hypin sun päälle. Au. 18. Siis kuinka huonoja nämä pelaajat oikeasti on tässä pelissä? Ei herra jumala. Stay. Kaikki Thanoksen fanit tänne. Ainoastaan 2 haluaa lähteä. No nyt on se Pentlaton. Ei perse. Ei kun nyt on lights out. Oi perse. Nää tappaa mut. Okei, mä menen tänne turvapaikkaan. Uncle Fred. Jaha. Lights out on kohta ohi. Son Fred.
Kukaan ei halua tappaa minua. Mä oon vaan vieton peikön. Apua karkuun. Ai. Jes, mä oon täällä turvassa. Mä oon turvassa. Ai. Ei. No niin. Mitä? Atu Rebellion. Voi perkule. Nyt mitä tapahtuu, jos mä selvitän tästä? Mä en oo ikinä päässyt tähän asti. Okei, joo, tonne. Okei, ottakaa aseet ja menkää taistelemaan henkenne edestä. Mihin? Tänne. Kuuloton oli se tossa. Mä kuolin. Eli nyt me mennään uuteen matsiin. Jee. Ja hemmetin kivaa. Mä olisin kyllä halunnut pentlatonia. Mä oon 379. Tää on mun lucky number. Tää on mun onnen numero. 379. Vai lucky number. Kuka täällä on olemassa? Onks täällä Thanos? Ei jumalation. Näittekö te sen naama? Ringe. Mikä tää dress up shirt? Ja mun täytyy taas mennä tonne takaisin. Herra Jumala, kun mua väsyttää. Mä en saanut oikein hyvin nukuttua kato viime yönä. Nyt te ootellaan. Mitäs? Jaha, alkaa. Player. Mä en halua olla frontti. Se on muuten liian kivaa. Mona Lisa. Liisa Mona. No niin, kaikki skipataan. Tossa on toi Kringe Thanos. Skipatkaa yksi. Glassmaker on siinä. Goddammit. Mä oon huono Honeycombissa nyt. Takkovuoro. Mä oon siinä aika hyvä. Sitten mennään. Näyttää kuva. Jaha, meillä on frontti täällä. Missä huoneessa onks mä keskimmäisessä?
Red light! Mikä tää numero? 126. Mikä ton nimi on? Jaha, no se kuolee. Ja niin kuolee myös. Mikä takki tuolla? Vippiplayer vai hä? Pystyy kääntää päätä. Jee, minä voitin. No niin. I believe. Green light. Red light. Tyttö bakteereita. Green light. Ja mikä sen numero on? 440. Green light. Tää on mitä mä en nyt sano. Mä oon varmaan ihan. Red light. Mä hypin tän nuken päälle. Green light. Red light. Hypitän. Sinä nukkeli kukkeli. 16, siis kuinka... Ei tässä ollut niin vaikea voittaa. Siellä minä oon. Ympyrä. Thanos. Ringe Thanos. Joku vippi tai jotain. Zesti, ei jou! Sieltä tulee Zesti boy. Nyt mä haluan jonkun hyvän muotoisen. Jaha. Menen tähän keinoon. Vaikka tää keskimmäisen. Tulkaa tänne. Tää on hyvä. Täällä on hyvä. Mähän sanoin, että tää on hyvä. No niin, mitäs? Voitin. Tuolla on tähti. Sateenvarjo. Ympyrä. Voi ympyrä. Hetkone. Eihän siinä ollut edes 4. No minkä Thanos otti 4? Ei Squid Gameissa ikinä oo ollut 4. Siis 4 keksimään. On ainoastaan ollut tähti, sateenvarjo, kolmio ja ympyrä. Jos sä oot aina luullut, että Squid Gameissa on 4, niin sä oot vähän hullu. Ei pahalla siis. Vaan hyvällä. Glassmaker Luck 29%. No niin, sä pystyt siihen, Jukka, Martti, Pekka. Kyllä, Nur. Sä pystyt siihen. Ei, perse! Mä luulin, että sä pystyisit vielä tekemään sen, mutta et pysty. Kahdeksantoista pelaajaa ovat kuolleet. Yes, just hyvä. Just hyvä määrä, kato. Täällä minä oon. Mä menen tähän. Thanos.
niin, nyt mentiin. Mingu. Tididididiidi. Tididididiidi. Tää musiikki on niin huono. Nyt. Seuraavaksi tulee 3 tai 2. No niin. Tänne 2. 2 tänne. Hei! Tänne! Yes! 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 Nyt toi lyö mua. Suoraan tohon naamaan. 404, ei edes lähellä Hanoksen numeroa. Noniin, nyt 2 tai 1. Jompikumpi. Tai sitten 3. 2. Minä selvisin Minglestä. Nyt te kuule katsojat väsyttää herra X niin paljon, että vois ottaa päikkärit. Yeah. Olis tää video jutistunut? Joo, tuon verran. Kiva. Sitten kun mä voitan. Jos mä voitan nää pelit, niin sit me ei enää Shrimp Gamea, vaan se tulee toisella jaksolla. Mä voitin minulle. Ei kun tähän eka, kun nyt tulee varmaan taas äänestys. Tänne! Kaikki tänne! Tänne! Paljonkohan meitä enää on? Ei perse. Viikon Joo, toi 1 pääs tonne. Seuraavaksi veljen tämän jälkeen. Jos tulee, niin se on vähän huono juttu. En oo ikinä päässyt sit läpi. Meitä enää 6 pelaajaa! WTF! Kukaan ei enää tapa ketään. Nyt, please.
Okei, meidän pitää mennä tosta. Tää koko paska tää koko. Se kuoli. Ammo left. Okei, tää tietää mihin mennä. Tänne. Okei, hyvä. Juu. Tänne. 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 Okei. Tää on intensiivistä. Tänne. Menkää, menkää. Tässä on meidän elämät. Yes! Mä voitin! Tuli nyt tänne, idiootti siellä. Minä olen aika hyvä pelaaja. My lucky number. En mä tullut katsoa tänne sun kullia. Yeah. 2 players have been eliminated. Stay. I want you. I need you. Oh God. Sitten mennään. Mikäs tää peli on? Eikö nyt te ole se Tug of War vai mitä helvettiä? En mie kato muisti, minulla on huono muisti. Kaikki tähän tiimiin. Okei, meillä on joku tällainen tyyppi. Näyttää ihan hyvältä sinne huoneeseen mukaan. Se tuli sinne huoneeseen turvaan. Okei, tehdään sillä, että me voitetaan. Oho. Ei perse! Nonni. Hei hei elämä. No, siinä oli Shrimp Game. Eikö siis, mikä tää on? Squid Game X, mutta nytten mun täytyy tehdä valinta. Tunnin video vai lopetanko? Mitä mieltä te ootte? Tunnin video. Voidaan tehdä se. No niin, toivottavasti mie voitan nää pelit. Nytten mentiin. Mä olisin halunnut voittaa Tug of Warissa. Voi voi. Jos minä olisin voittanut, niin minä olisin päässyt seuraavaan peliin. Tiesittekö sitä? Vai tiesitte? No nyt kerroin vielä. Niin, yes. Vuonna 27 miljoonaa vuodia. 40
5, 47, 48, 50. Jee, liikkuu mentiin jotkut liivaa. Ei me. Miten niin 12? No niin, nyt sieltä tullaan nuo vartijat. Eli nytten. Juu. Oh no. Nyt jos näin skippaa, niin mä huudan ihan täysin. No akku vähissä, voi voi. No niin. Vanhemmat siis tuli nyt kotiin, niin sen takia saattaa kuulua vähän meteliä. No niin. Skip. Että sitten vittu skipata. Kiva. Sieltä mie tuun. No niin. Nukke. Nukkeli pukkeli. Nyt pyydä. Mä haluan voittaa näkin. Juu, laitetaan nopeet huonetta samalla, että saadaan rauhassa kuvata tätä videota. No niin, täällä on vähän rauhallisempaa. Saa liikkua. Mitä vitsiä? Mulla näkee vähän lailla. Pikku hetki katsojat. Laitetaan stopi. No niin katsojat, jatketaan. Pelit jatkuvat. Päästiin ekasta pelistä. En halunnut, että te odottaisitte siinä yhtään kauempaa. Aina tänne ja sitten nyt tästä 1, 2. Jaha. Mikä? Kalju Hitman. Mikä sen nimi on? Mikä on Kalju Hitmanin nimi? No, ei saa tietoa. Sitten on Kikkelin kaiverus. Ja nytten ei Mona Lisa. Yes! No niin, keskity. Mun pitää keskittyä. Ei. Maisa, mun pikkusisko siis, sen nimi on Maisa. Se laulaa tuolla Sigma-poita. Se on 4. Meinas kräkätä. Mä voitin teidät. Oliks mä eka? En. Mä olin 4. Mä en halua taas, että te ootatte. No niin. Mennäs tänne näin. Ja tutustutaan tähän jätkään. Tää on regular player, mä oon veteraani. Ja tää on ihan uusi. Newbie. Noobi. Hyppy! Hyppy! Katsojat, kannustakaa mua. Hyppy! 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 Ja ei sitten. No niin, aika loppuu ihan kohta. Kattokaa, mitä se tyssäs. No, nyt. Sinne kuoli.
Sieltä tulee rahaa. Onks tää venäjäläinen tää? Näköjään. Joku on laittanut, että hello! Hello! Nyt te on pullaton. Pullaton. Noniin, nyt. Ja mä saan laulaa. Ei perhana, mä oon huonommassa paikassa. Noniin. Ja lähtee. No perhana. Nyt rauhoitu. Perse! Vihdoin! Tossa on niinku Bob minä oikeassa elämässä Squid Game. Mä oon hyvä kivenheitossa. Hei, se osuu siihen! Se ihan selkeä. Mitä? Nyt tää kuule, hei, tää peli on vähän niinku huijausta. Vihdoin! Mä oon vikamielinen. Keskity, joo. Keskity, herra X. Herra X keskittyy. Olkaa hiljaa, katsoja. Mitä, teittekö se jotain ääntä? Ettekö se aina mun keskittyä? Hä? Yes. Yes! Mä oon aina saanut tää ekalla. Toi kaatu. Okei, no niin. Yeah. Kato, siellä on Suomi! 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 Noniin. Siihen meni Suomi. Kakkaa. Nyt mennään katsojat. Hyi tyttöjä, onks tässä kaljuhit? Kuka näistä on kuka näyttää sellaiselta hyvältä tyypiltä, joka pystyy tulemaan tiimiin? Musta tuntuu ehkä, että Kalju Hitman tai sitten tää. Mä haluan kyllä auttaa muita. Hyi, en auta noobeja. Kaikkia muita ainoastaan. Ja mulla ei ole edelleenkään robuksia, että mä saisin tää Bacon Hairin pois. Auttakaa mua katsojat, lähettäkää rahaa. Meitä on 9 pelaajaa. Ei herra jumala. Nää kaikki on ihan botteja. Mingle. Joka ringoja. Minge tulla saada sille chichilla. Vielä siitä jo. Minge jo. La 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 la. Ringa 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 ring. Ringa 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 ring. Lule lule la. Lule la. Ringa ringa ringa. One.
Ei, miksi mä en pysty laittamaan tätä ovea kiinni? Hei, hei, hei! Ovi kiinni! Miksi ove ei pysty laittamaan? Toikaan ei pysty laittamaan. Mitä? Ei! Ei! Tänne nurkkaan, että ne saa mua. Ei, please, ei. Kiitos. Hetkonen, hei. Hei, haloo! Mä oon täällä. Haloo! Näettekö te mua? Mä oon täällä. Mä en kuollut. Mikä se on? Mikä se numero on? Näköjään ja mä en pysty tekemään mitään, joten... Juu. No niin. Nyt me voitais tappaa Keiso. I'm very hungry, Keiso. Nyt älä lakaa, please. Tuleekohan tästä tunnin video vai ei? En tiedä vielä. Täältä. Jaha, mä en näe niitä. Noin, Gravity Point. Missä Keiso on? Mitä Mitä? Siis tippuuks kaikki muutkin? Ei enää. Hyvä peli. Nyt se on ihan peestä. Nytten kuulee. Musta tuntuu, että tää video taitaa olla katsojat tässä. Kiitos, että katsoitte. Kattokaa mun kaikki muutkin videot ja tilatkaa ja tykätkää. Se oli Herra X täällä. Ja tulee myös olemaan täällä, mutta nytten täksi aikaa. Moi moi!